Joo, tervetuloa. Aha. No niin, ja Emi on tullut. Emi, tervetuloa. Joo. Ja Saleha, tervetuloa. No niin, minulla on kaksi lausetta. Näettekö? Kaksi lausetta. Francesca, näetkö sä? Mä näin. Joo, jos minulla, jos voisitko lukea ensimmäisen lauseen, kiitos. Okei, jos minulla on rahaa lompakossa, on sitä maitoa ja leipää. Joo, ja sitten seuraava, jos minulla olisi. Seuraava fraasi? Joo. Okei, jos minulla olisi rahaa lompakossa, ostaisin maitoa ja leipää. Joo, okei. Jos minulla on rahaa lompakossa, ostan maitoa. Onko minulla siis rahaa lompakossa? Onko minulla rahaa lompakossa? Jos minä sanon, jos minulla on rahaa, minä ostan. Onko rahaa? Kyllä. Aha. Elena sanoi, että kyllä. Okay. Emi sanoi, että ei. Mitä Francesca, mieltä olet? Tämä on olettamus. Jos minulla on, minä ostan. Voi olla, että minulla on rahaa. Voi olla, että minulla ei ole rahaa. Joo, kohta minä katson. Kohta minä tiedän, onko minulla rahaa. Vai ei ole? Joo, voi olla, että on. Voi olla, ettei ole. Ja sitten toinen, jos minulla olisi rahaa, minä ostaisin. Onko nyt minulla rahaa? Ei. Nyt ei. Kiitos. Okay. iPad, kuka sinä olet? Mikä sun nimi on? iPad. Seenat. Olin Seenat, joo. Joo, Seenat. Okei. Okay. Tervetuloa. Joo. Kyllä. Joo. Moi, moi. Xenia. Moi, moi. Joo. Nyt laitetaan mikit kiinni. Joo, jos sinä et puhu, laitapa mikki kiinni. Kiitos. No niin. Eli jos minulla on rahaa, minä ostan. Voi olla, että minulla on rahaa. Voi olla, että minulla ei ole rahaa. Joo, kohta minä tiedän. Mutta jos minä sanon, jos minulla olisi, minä ostaisin. Okei, minulla ei ole rahaa. Ei. Minä haaveilen ja unelmoin. I'm dreaming about it, mutta ei ole. Onko tämä selvä? Onko okei? Okei. Okei, kiitos. Hyvä. Nyt harjoitellaan tätä isi, olisi, isi muotoa. Joo, nyt me harjoitellaan. Ja Francesca. Okei. Ota 7 ensimmäistä ja jatka lausetta. Lue ja jatka lausetta. Kiitos. 7 ensimmäistä. No niin, aloitetaan. Okay. Joo. Okei. Okay. Se on vaan vaikea mulle, mutta... Okei, okay. Mutta me harjoitellaan. Joo. Okei. Okay. Lue. Luen. Eikö ääneen? Lue. Jos. Lue. Jos pääsisin matkustamaan, okay, menisin hyvä. Suomeen. Mistä sä oot nyt? Missä sinä olet nyt?
Missä? Nyt olen täällä Italiassa. Italiassa, okei, okay. Täällä, joo. Siellä Italiassa, kyllä, kyllä. Menisi Suomeen. Hyvä, seuraava. Jos olisin opettaja, millä olen opettaja? Ahaa, okei. Okay. On kiva tietää. Haluaisin opettaa Helsingin yliopistossa. Ahaa, haluaisin opettaa Helsingin, oho, ihan pieni hetki, Helsingin yliopistossa, okei, hyvä. Seuraava. Francesca. Nyt minä en kuule mitään. Hei. Elena, voisitko jatkaa? Kiitos. Kyllä. Rikas, että vakaa. Rikas, kyllä. Rikkaalla ihmisellä on paljon, tosi paljon rahaa. Rich. Kyllä. Jos olisin rikas, matkustaisin maailma. Matkustaisin maailma. Ei. Mihin maahan sinä haluaisit matkustaa? Ulkomaille. Tai mikä maa sinua kiinnostaa, sana Elena? Mikä maa sinua kiinnostaa? Espanja, Italia, joo. No, voi olla maailma, joka kiertää vakruk mira. Ahaa, okei. Maailman ympäri. Joo, maailman ympäri, kyllä. Matkustaisin, joo, jos olisi, mutta sinä et ole rikas. Kyllä, kiitos. Seuraava, Helena, jos olisin. Kuulimaton, että on живой, Ihminen, joka elää ikuisesti, kuolematon, joka ei kuole. Ihminen, joka ei kuole. Jos tulisin kuulematon. Kiitos. Eläisin. Ikuisesti. Kuolematon. Joo, ikuisesti. Kyllä. Ikuisesti. Esimerkiksi, okei. Sitten tämä on miehelle, Elena. Ehkä nyt kiitos. Francesco jatkaa. Joo, nyt tämä on miehelle. Francesco, oletko täällä? Olen täällä, okei. Okay. Joo, no niin. Jos tapaisin hyvän naisen. Oletko tavannut jo? Haluaisin. Oletko naimisissa? Ei. Okei. Okay. Onko sulla tyttöystävä? Ei nyt. Okei. Okay. No niin. Hyvä. Tämä sinulle sopii. No niin. Jos tapaisin hyvän naisen, ja mitä? Menisitkö naimisiin? Okei. Okay. Ehkä. Okei. Okei. Menisimme naimisiin. Okei. Okay. Menisimme naimisiin. Kyllä. Missä? Suomessa. Okei. Okay. Joo. Suomessa vaikka. Miksi ei?
Seuraava, ota vielä. Jos. Jos voisin. Joo. Okei. Okay. Jos voisin. Esimerkiksi muuttaa, jos voisin. Mitä tekisit? Tai... Okay, okay. Tiedätkö tämän sanan muuttaa? Okei, jos voisin esimerkiksi ostaisin toisen kodin. Joo, eli ostaisin ehkä asunnon. Okay. Joo, ostaisin toisen asunnon. Joo, kyllä, hyvä. Ja vielä yksi, ota se. Sauli Niinistö, kuka on Sauli Niinistö? Suomen presidentti. Kyllä, no niin. Lue. Jos Sauli Niinistö tulisi minun luokulan. Italian, joo. Talla Italiassa. Kyllä, Italian. Sauli Niinistö tulisi Italian sinun luokylän. Ja mitä? Okay. Mitä joisitte? Mitä söisitte? Kusuisin Anelle. mitä ajattele Italiasta? Joo. Anelta. Okay. Kyllä. Keneltä kysyä? Kysyä keneltä? Okay. Häneltä. Mitä hän ajattelee Italiasta? Tosi hyvä. Okei. Okay. Vielä yksi sopiva sinulle, jos olisi nainen. Tämä on tosi vaikea. Okei. Ehkä synnyttää, koska vain nainen, minun mielestä nainen synnyttää. Tiedätkö, synnyttää vauva, synnyttäisin vauva. Kyllä, kyllä. Okay. Synnyttäisin, joo, synnyttää lapsia, ehkä pari lasta, kolme, jos olisin nainen, joo, mutta sinä et ole nainen. Kiitos, Francesca. Saleha, oletko täällä? Saleha. Ei, Saleha, ei kuule. Joo, moi. Joo, moi. Voitko sinä jatkaa? Jos olisi mies. Hyvä. Mitä sinä et tekisi? Et. Jos sinä olisit mies, mitä sinä et tekisi? Työlisä. Anteeksi. Minä teen lisää, jos olisin mies. Töitä vai? Joo, on. Joo. Okay. Like I would work more than... Okay. Joo, jos olisin mies, tekisin enemmän töitä. Joo. Kyllä, tekisin enemmän töitä. Okei. Okay. Hyvä. Seuraava. Lue. Jos olisin. Eläin. Onko eläin on animal? Eläin, kissa, koira, karhu. Joo, joo, okei. Okay. Kyllä. Minä asuin. Ei, kun olisin. Kato. Jos olisin eläin,
olisin, mikä eläin olisit? Okei, okay, sorry. Sure. Ei mitään, sorry. Okei, okei. Olisin. Minä olisin kissa. Entä sä? Ei, kannis. Kanni. Bunny. Sanotko uudestaan? Saleh? Joo, yes. Joo, voisitko toistaa? Mikä eläin? Okei, okay, kani, rabbit. Rabbit, pupu. Yes. Okei, okay. Pupu, pääsiäis. Ista. Yes. Pääsiäis. Because I love rabbits. Okei, okay. Okei. Okay. Kyllä, rakastan pupuja. Joo. Rakastan pupuja. Ja jos olisin eläin, olisin pupu. Okei, okay. Seuraava. Okei, okay, still me. Mm-hmm. Kyllä. Kukka. Jos olisin kukka, olisin. Minä olisin orkidea. Mä tykkään orkideasta. Okei. Okay. Ruusu. Aha. Koska minä tykkään ruusu. Ruusuista. Joo. Okei. Okay. Soitin. What was the ring? Soitin. Kitara. Piano. Oh. Joo, kitara. Kitara. Okei. Okay. Kitara. Kyllä. Jos olisin soitin, olisin kitara. Mm-hmm. Vielä? Mauste. Mauste. Suola. Pippuri. Aromisuola. Oregano. Mikä se? Se on ore. Ootpa. Mulla on täällä. Mä katson. Oregano. Joo. Suomeksi myös oregano. Joo. Tämä. Okei. Okay. Kyllä. Ja vielä yksi. Okei. Okay. If I would was loud. Jos olisi rakennus. Oh, sorry. Rakennus. Joo. Olisitko kirkko, rakennus, talo? Rakentaja. Ei, rakennus, talo. Esimerkiksi voi olla kirkko. Museo. Oh, okay. Museo, joo, tai... Koulu. Koulu. Okei, okay. Jos olisi rakennus, tai olisin sairaala. Koulu. Sairaala, tai sairaala, kyllä. Miksi? Miksi sairaala? Okei, okay, koska miksi? Minä olen potilas ja sitten minä olisin rakennut sairaala. Ahaa. Mä luulen, että sä haluaisit ehkä olla lääkäri. Ei? Sä haluaisit olla yeah. Potilas. Potilas. No, what happened to me? Of course, lääkäri. Lääkäri. Joo, lääkäri. Joo, koska... Joo, miksi lääkäri? Miksi sinä haluaisit olla lääkäri? Miksi? Koska minä halusin olla lääkäri. Sä halusin. Tuolla valkoinen täkki. Joo, kyllä. Ja sitten... Se työvaatteet, joo. Joo, työvaatteet. Kyllä. Sinä ja tykkäät sitten, lääkärin työvaatteista. Kyllä. Ja sitten stetoskooppi, minä rakastan tämä. Okei. Okay. Eli jos sinä olisit lääkäri, sinä auttaisit ihmisiä, sairaita ihmisiä. Joo, kaikki sairas ihmisiä. Kaikkia. Kaikkia sairaita ihmisiä. Kyllä. Joo. Joo. Kiitos. Hyvä. Joo. Kiitoksia. No niin, sitten ei vielä kaikki. Minulla on vielä sitten seuraava. Katsotaan. No niin. Ja Emi, oletko täällä? Saleha, kiitos. Emi. Joo, olen täällä. No niin, sinä voit jatkaa nyt. Jos minulla olisi rahaa. Haluaisin matkustaa maailmaa ympäri.
Joo. Tai matkustaisin. Matkustaisin. Joo. Matkustaisin. Maailman ympäri. Joo. Kyllä. Eli haluaisin, me kaikki muistamme tämän sanan haluaisin, mutta jos matkustaa, sitten matkustaisin. Joo. Okei? Okay? Yeah. Voit jatkaa, kiitos. Jos voittaisin lotossa miljoonan, ostaisin iso talo. Joo. Kuinka monta taloa ostaisit? 3 kerrostaloa. 3, okei. Okay. Ostaisin 3 isoa mm-hmm. ja 3 isoa taloa. Taloa. Kerrostaloa vai omakotitalo? Yes. Kerrostalo. Kerrostalo. Okei. Okay. Joo. Miksi sä tarvit niin paljon ja taloja ja niin isoja? Miksi? Mä voin vuokraa siitä. Ahaa, okei. Okay. Kyllä sitten, vuokrata. Yeah. Joo. Sä vuokrataisit sitten asuntoja. Joo. Asunto yeah. talossa. Joo, ja kerrostalossa voi olla 100 asuntoa tai 1000 asuntoa. Joo, kyllä. Ja sitten sinusta tulisi vielä rikkaampi nainen. No niin. Jatka, Emi. Kiitos. Jos sairastuisin vakavasti. Mm. Joo. Mitä se tarkoittaa vakavasti? Joo, tämä ei ole hyvä. Eli jos sairastuisin vakavasti, tosi sairas. Okay. Vakavasti. Okay. Joo. Jos esimerkiksi korona tai joku muu diabetes tai paha sairaus tai syöpä tai joo, vakavasti. Yeah. Tai paha flunssa. Mm. Tarvitsisin. Yes. Tarvitsisin. Mikä sana? Tehdä. Tekisin. Yeah. Tekisin. Okay. Tekisin kaikki. Tekisin kaikki, mitä mä haluan tehdä. Miksi? Sinä et kuule. Joo, jos sairastuisin vakavasti. Ei voi tehdä mitään. Mutta se ei tarkoita sitä, että sinä kuolet. Ei. Eli esimerkiksi, mitä sinä tarvitsisit, Emi? Yeah. Mitä sinä tarvitsisit, jos? Eikä. Soitaisin mun vanhemmat. Okei. Okay. Soittaisin. Joo. Soittaisin vanhemmille. Joo. Yeah. Kyllä. Tai sana tarvita. Minä tarvitsisin. Mitä sinä tarvitsisit? Sana. Mitä sinä tarvitsisit? Syö terveellinen ruoka. Okei. Okay. Tarvitsisin, ei syödä. Tarvitsisin terveellistä ruokaa. Okay. Joo. Ei syödä, ei. Tarvitsisin mitä tai minkä tässä tapauksessa, mitä terveellistä ruokaa. Okei. Okay. Tai apua ehkä. Ehkä. Joo. Ehkä ystävässä apua tai joo, lääkärin apua. Kyllä. Ota vielä yksi, Emi. Jos? Yes. Jos puhuisin suomea erinomaisesti.
Joo, erinomaisesti. Tosi hyvin. Mm-hmm. Joo. Excellent. Hakesin. Hakisin. Hakisin. Hyvä. Suomalainen. Työpaikka. Ahaa, okei. Okay. Hakisin työpaikkaa siis Suomesta. Yes? Okei, okay. Suomesta. Joo, Suomesta. Asutko Suomessa nyt, Emi? Joo, asun. No niin, joo. Hakisin työpaikkaa Suomesta. No niin, kyllä. Missä saa? Voi olla saisin. Ei? Tai saisin, kyllä, saisin, joo. Jos puhuisin suomea erinomaisesti, saisin hienon työpaikan, joo. Saisin hienon työpaikan esimerkiksi, tai hakisin työpaikkaa, kyllä. Kyllä, voi olla. Kiitos. Kiitos Elena, kiitos Emi. Kiitos. Seenat tai siinat. Joo. Joo. Voisitko jatkaa, kiitos. Joo. Jos englanti olisi minun äidinkieli. Joo. Minä menen koulu englanti opettaja. Okei, okei. Eli sinä olisit töissä, joo, kyllä. Olisin töissä opettajana. Englannin opettaja. Tai englannissa, englannin kielen opettajana. Okei, okei. Olisin töissä englannin kielen opettajana koulussa. Joo. Peruskoulussa. Okei. Okay. Joo. Olisin töissä englannin kielen opettajana peruskoulussa. Kyllä. Seuraava. Jos saisin hyvän työpaikan. Menen koulussa työpaikan hyvin koulussa, peruskoulussa. Ei, kato. Jos sinä saisit hyvän työpaikan, ja mitä? Sinulla on tosi hyvä työpaikka, ja mitä? Ja mitä tapahtuu sitten? Ehkä sinä tienaat rahaa, tienata, earn. Joo. Yes. Mm-hmm. Yes. Minä tukkaan sairaalassa. Okei. Okay. Kuopeika. Lääkäri tai lääkäri. Sairaanhoitaja, lääkäri. Okei. Okay. Jos saisin erikoislääkäri. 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 Joo. Jos saisin hyvän työpaikan, olisin töissä. Olisin töissä erikoislääkärinä sairaalassa. Joo. Kyllä. Jos saisin hyvän työpaikan. Kyllä. Okei, okay. Se sopii. Anteeksi. Mitä, Francesca? Anteeksi. Haluaisin kysyä, onko tienata samanlainen kuin ansaita? Joo, kyllä. Vähän ansaitsen ja sitten tienata. No, jos me puhutaan rahasta ja kun sä oot töissä, tienata on parempi sana kuin toi toinen. Eli tienata, jos me puhutaan töistä ja rahasta. Paljon kiitoksia. Tienata. Ja ansaita.
ootapa, englanniksi mä en muista kyllä, mutta esimerkiksi sinä ansaitset rakkautta, mä voisin sanoa. Sinä olet niin hyvä ihminen, Francesca. Sinä okay. olet tosi hyvä ihminen, että sinä ansaitset kyllä rakkautta. Ymmärrätkö? Joo. Ymmärrän. Ja kun okay. puhun rahasta sitten, minä tienaan rahaa. Joo. Okay. Okay. Kiitos. Tsiinat, seuraava. Jos minulla olisi hyvä suomen kielen opettaja. Hyvä suomen kielen opettaja. Sitten toissa esikoulussa. Ei. Jos sinulla olisi hyvä suomen kielen opettaja, mitä? Ehkä sinä puhuisit suomen kieltä tosi hyvin tai erinomaisesti. Joo, eli jos sinulla on hyvä suomen kielen opettaja, niin sinä puhut suomea tosi hyvin. Yes? So if you had, how to say, if you had a good Finnish teacher, yeah, and umaran. Speak. Yeah, yeah. Ei olla töissä nyt, ei. Joo, eli puhuisin sana, jatka, siinä, puhuisin. Yeah. Olisin. Mm-hmm. Perfectly, täydellisesti. Täydellisesti yliopistoon. Okei, opiskele. Myöhemmin opitus. Okei, opiskella yliopistossa. Joo, menisin opiskelemaan yliopistossa tai opiskelisin yliopistossa. Joo. Jos minulla olisi hyvä suomen kielen opettaja. Okei, sopii. Opiskelisin yliopistossa. Vähän se ei sovi kyllä. Ei nyt sovi täydellisesti. Not perfectly, mutta. Mm-hmm. For PhD, like opiskelemaan PhD yliopisto 3 vuotta. Joo, mutta suomen kielen opettaja esimerkiksi tällä kurssilla, jos sinulla olisi, mutta sinulla ei ole hyvä suomen kielen opettaja. Eli jos olisi, niin minä puhuisin tai minä osaisin suomen kieltä. Joo. Minä puhuisin. Tämä ei sovi täydellisesti. Eli puhuisin suomea täydellisesti. Tai sitten osaisin suomea paremmin kuin nyt. Joo. Osaisin suomea paremmin kuin nyt. Kiitos. Kyllä. Joo. Okei. Kiitoksia. Ja onko täällä Tasmia? Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Moi. Voisitko ottaa 3 viimeistä? Kiitos. Joo. Anteeksi. Voitko sä puhua? Can you speak? No. Sikone. Sikone. Okei, ehkä ei nyt. ei nyt. Joo, lapsi. Kyllä, ymmärrän. Elena, voisitko sä jatkaa? Jos tuopis kilistin suomia ahkerasti, tutustuin uuden työkaverin, ei?
Jos opiskelisin suomea ahkerasti, eli se tarkoittaa sitä, että sinä et opiskele ahkerasti. Joo. Eli jos minä opiskelisin ahkerasti, mitä sitten? Jos opiskelisin. Tarvitsin. Okei. Vielä opiskella suomen kieli. Ei kun, jos, ei, kato, nyt esimerkiksi sinä et opiskele ahkerasti. Joo, mutta jos opiskelisit ahkerasti, niin mitä? Puhuisin, osaisin, no, mitä kyllä, vielä? Sama, joo, hakisin. Kyllä. Hakisin ehkä yliopiston tai ammattikoulun tai vaihtaisin ammattia. Joo, joo, kyllä. No, mitä mä kirjoitan, Elena? Puhuisin. Puhuisin, okei. Okay. Puhuisin suomen kieltä ja osaisin, ja osaisin kirjoittaa suomeksi. Joo. Ja kyllä. Hakisin kurssilla. Joo. Tai osallistuisin. Kyllä. Joo. Osallistuisin. Osallistuisin konkurssi. Suomen kurssille vai? Kyllä. Suomen, okei. Okay. Suomen kurssille, kyllä. No niin, nyt on hyvä, kiitos. Seuraava, Elena. Mitä se on? Malediiveilla, joo, saaret. Saaret. Malediiveilla. Malediiveilla. Joo. Menisin uimaan. Menisin uimaan. Ottaisin aurinko. Joo, menisin uimaan ja ottaisin aurinkoa. Joka päivä, päivittäin. Kyllä. Joo, päivittäin. Päivittäin, joka päivä. Joo, ja vielä yksi, ota se. Jos ystäväni tarvitsisi apua, menisin как помочь auttaisin, joo, auttaisin ystäville, joo, kyllä, jos ystäväni tarvitsisi apua, auttaisin häntä. Joo. Kyllä, kyllä. Eli mitä se tarkoittaa, että nyt sinun ystävä ei tarvitse apua? Ei, mutta jos kyllä hän tarvitsisi, joo, sitten sinä auttaisit kyllä häntä. Kyllä. Onko vaikea tämä teema? Tämä on easy. Easy. Vähän vaikea. Joo, mitä mieltä Saleha on tai Francesco, Emi? Mitä mieltä olette? Onko vaikea tämä teema? Francesco. Mun mielestä on helppo. On helppo. Italian verrattuna. Joo, okei, okei. Kyllä. Joo, on mielestäni on helppo. On helppo teema. Yes. Konditionaali tuon isi. Easy muoto, se on konditionaali, mutta se on semmoinen ruma sana. Mä en tykkää noista sanoista. Joo, eli easy muoto ei ole vaikea. Ja, no se tehdään myös aika, se tehdään tämä muoto aika helposti. Joo, kyllä, pitää harjoitella vain. Ja sitten osaat. Ja pitää ymmärtää, että jos sä sanot, että mä auttaisin, jos hän sairastuisi, eli hän ei ole sairas nyt. Joo, mutta minä autan, jos hän sairastuu, että voi olla, että hän sairastuu. Joo, tai ei
sairastuu, kuka tietää. Kyllä. Okei. Yleensä sitä käytetään, kun haaveillaan, eli kun sinä haaveilet, you dream, haaveilet tai unelmoit. Joo. Unelmoit tai haaveilet. Okei. Kiitos. Hyvä. Ja siinä kaikki. Kiitoksia. Ja sitten nähdään ensi viikolla. Kiitos. Kiitos. Hyvää yötä. Moikka. Moikka. Kiitos. Kiitos, moikka.